Miten naisyrittäjä löytää oman uniikkiutensa ja uskaltaa tehdä asioita eri tavalla kuin muut? Tässä jaksossa puhutaan rohkeudesta erottua, bisneksen kehittämisestä ja siitä, miksi massaan sulautuminen on usein suuri riski. Tervetuloa kuuntelemaan Salonkitarinat-podcastia, jossa jutellaan hius- ja kauneusalan ajankohtaisista aiheista ja aidoista kokemuksista alan ammattilaisten kanssa. Mä oon Merilin ja mun kanssa jaksoja juontaa Kerttu. Moikka moi! Tämän päivän jaksossa meillä on vieraana Rosita Ritokoski, kauneusklinikka Rosieren omistaja. Ja Rosia tosiaan tunnetaan vahvasta brändistä ja bisnesajattelusta ja rohkeasta tavasta tehdä asioita eri tavalla. Eli tervetuloa ja sä voit alkuun kertoa, että kuka sä oot, mitä sä teet. Moi, eli mä oon Rosita Ritokoski, kauneusklinikka Rosieren omistaja ja perustaja, ja mä oon ollut karjanhoitoalalla yli 10 vuotta jo tässä kohti. Ja mä tosiaan rakennan vahvaa brändiä ja mä oon tosi kiinnostunut liiketoiminnasta ja bisnesajattelusta ja rakastan karjanhoitoalaa ylipäätään todella paljon. No se kyllä näkyy ja heti kun tänään tänne tulit, niin ne, jotka katsoo ihan videolla, niin näkee, että brändi kulkee mukanaan. Ja tässä, Kyllä, se on aina. tässä tätä ei ollakaan vielä aikaisemmin ainakaan näissä podijaksoissa muuten, niin tulit heti sisään ja oli omat mukit mukana ja hei, mä nyt käytän tämän tilanteen hyväksi ja mikä on mun mielestä tosi hyvä ajattelutapa, mitä monet ei ajattele sitä omassa brändissä ja sen rakentamisessa. Kyllä. Niin onko sulla aina ollut se, että sä mietit niin kuin 4 askelta pidemmälle ja oot aina niin kuin askeleen edellä, että missä sä voit tuoda sun brändiä esiin, missä sä voit markkinoida? Mä luulen, että mulla on tavallaan aina ollut semmoinen piirre itsestäni, että mä oon tosi tarkka luomaan tavallaan semmoisia mielikuvia ja luomaan semmoista vahvaa brändiä, mutta etenkin Rosieren myötä niin mulla on tullut entistä enemmän ja vahvemmin se tavallaan luontaisesti se ajatus sieltä ja etenkin se halu rakentaa sitä brändin vahvuutta. Ja mä koen, että siinä on myös se, että mitä enemmän mitä kauemmin mä oon ollut alalla, niin myös se rohkeus ja itsevarmuus on kasvanut siihen ja sitä kautta sitten siihen omaan tekemiseen. Onko sulla, kun sä sanoit, että sä oot 16 vuotta ollut alalla, niin onko sulla aina ollut oma yritys vai ootko ollut aikaisemmin sitten jossain muualla? Joo, mä aloitin 16-vuotiaana, eli mä oon nyt, onko siitä 12 vuotta nyt vierästänyt. 12. No niin, joo, että 12 vuotta mä oon toiminut alalla ja mä oon itse asiassa aloittanut silloin 16-vuotiaana mun äidin kampaamossa. Mulla oli siellä takatilassa semmoinen oma pieni hoitohuone, missä mä aloitin tekemään sit siihen aikaan ripsen pidennyksiä. Ja eli tavallaan mä oon aina toiminut yksin, mä oon ollut yksin yrittäjä, mutta mä aloitin sitten ihanasti tälleen, vähän niin kuin äidin maidossa tuli se yrittäjyys, niin se meni sitten helposti, kun oli sit siinä hänen kampaamon yhteydessä. Ja sitten tosiaan mä avasin 2020 vuonna Lauttasaareen, mä sitten siirryin mun äidin kampaamosta niin semmoiseen omaan ensimmäiseen pieneen studioon. Ja mä sanon, että se oli tosi tärkeä aika mulle, koska mä loin mun nahkaa siellä ja mä kasvatin mun tai tavallaan siivet, mitkä nyt mä oon päässyt aukaisemaan, niin ne lähtivät silloin sitten pikkuhiljaa sieltä kasvamaan. Että nyt tavallaan sitten kun on Rosiere, niin se on sitten taas tämä niin kuin seuraava leveli siitä. Mutta Lauttasaaressa mä olin sitten, olikohan mä kaiken kaikkiaan noin 5 vuotta. Ja löysin sitä omaa identiteettiä yrittäjänä ja niin kuin kohtasin niitä epävarmuuksia ja tämmöistä. Ja sitten tuli Rosieren aika. Ja Rosieren aika, niin sehän oli viime vuonna sitten. Joo, nyt itse asiassa huhtikuussa tänä vuonna, niin nyt se on ollut sitten vuoden. Eli 2025 huhtikuussa mä avasin sen. No niin, aika. Joo, ja tässä on vuosi tähän aikaan, niin siinä on remontti käynnissä vielä. Ja No niin. Ja siinä kun mehän nyt ollaan aika lailla just se vuosi oltu tekemisissä, niin mun mielestä se on niin hienoa nähdä kanssa se tavallaan, että eihän mä sua aikaisemmin mitenkään tiennyt, mutta tavallaan se, että minkälainen halu ja hinku aina, vaikka sä teet tosi hyvin kaikkea, niin sä oot aina, mitä mä voin tehdä paremmin, miten mä voin vielä enemmän kehittyä sun kanssa, niin kuin kaikki partnerit on ollut aina semmosia, että vaikka sä teet kaikki ne jutut, niin sä aina väännät vielä rautalangasta, että okei, mä teen tämän hyvin, mutta miten mä voin tehdä tämän täydellisesti, miten mä voin vielä paremmin tehdä tätä. Ja niin kuin oikeasti se niin kuin pilkun viilaaminen ihan loppuun asti, no esimerkiksi just nämä mukitkin, että ei kukaan ajattele tommosia juttuja, niin mun mielestä on tosi kiva nähdä, että niinku, ja kyllähän se näkyy myös ihan sun somessa, sun brändissä, kuinka paljon sä oot oikeasti nyt vuodessa niinku kasvanut, koska silloin kun sä aloitit myös, niin sähän oikeasti aloitit aika lailla nollista. Kyllä. Ei sulla ollut näkyvyyttä. Kyllä, ja sitten se, että mulla on ollut mun tosi vahva oma asiakaskunta, mutta se, että mulla tuli tiimi, ja mä halusin sitä enemmän kuin mitään, mutta se, että mä rupesin rakentaa niin kuin yhteisöä ja tiimiä, se on tosi eri juttu kuin se, että sä oot tehnyt yli 10 vuotta yksin sitä duunia. Mutta se, ja kiitos tosi paljon tuosta, mitä sä sanoit, mä liikutun aina tosi suuresti siitä, kun joku kehuu varsinkin sitä mun niinku markkinointia ja brändäystä. Ja mä haluan itse asiassa niinku mainita, että mun tosi hyvä ystävä mulle sanoi tuossa, mä muistan vuodenvaihteen aikana, että
että nyt kun mä oon matkaa seurannut tässä sivusta, niin sä teet aina niin, että sulla on se seuraava niin kun, etappi tavallaan asetettu, mutta joka kerta sä menet vähän sen yli. Joo. Eli sä asetat sen tavoitteen ja sä menet joka kerta pikkasen sen yli ja sitten tulee taas seuraava. Ja tollasia sä et itse edes ymmärrä. Sä et välttämättä tajua sitä, kun mäkin vaan teen sitä. Mulla on se drive ja mä rakastan sitä, mitä mä teen. Ja sitten sekin on hauska, että kohta kun on vuosi kulunut, niin mä en edes välttämättä itse ymmärrä sitä, miten mä oon vuodessa rakennettu, koska mä vaan teen sitä. Ja mä niinku, tavallaan mulla on se strategia ja tosi tarkka systeemi, miten mä toimin. Mutta se, että yleensä sit, ja on tosi tärkeää olla kiitollinen ja keskittyä siihen hetkeen, mutta yleensä mä aina mietin, että okei, seuraava etappi. Mutta myös se läsnäolo siinä ja on kiitollinen, mitä on sitten jo saavuttanut siinä kohti. Niin. Päätitkö sä silloin heti sitten sen sun strategian, kun sä lähdit nyt rakentaa sitä, niin kuin, tai ylipäätään kuinka iso tiimi sulla nykyään on? Joo, eli mulla on tosiaan tällä hetkellä, minä olen klinikan omistajana ja esimiehenä, ja tällä hetkellä mulla on 3 sopimusyrittäjää tiimissä. Ja koko ajan niin kuin tavallaan, tai sinänsä on avoin rekry siihen, että sopivia tiimin jäseniä niin voi tulla Rosiereen työskentelemään, mutta ensisijaisesti Rosieressa on kaikista tärkein se, että siellä on laatu säilyy, siellä on ihana energia, tosi hyvä tiimihenki, koska asiakkaat aistii sen. Kun asiakkaat tulee sinne liiketilaan, ja meidänkin asiakkaat tosi usein sanoo, että kun mä astuin tästä ovesta sisään, niin mulla tuli vaan sellainen tunne, että ihanaa, niin kuin, että sellainen zen ja rauha. Niin se, että jotta myös niin kuin asiakkaat voi hyvin, niin se edellyttää, että tiimi voi myös tosi hyvin. Ja se, että meillä on niin kuin luottamus keskenämme, niin näkyy ulospäin. Joo. Se on kyllä tosi tärkeää. No nyt jos mietitäänkin tätä niin kuin yhtä tämän päivän niin kuin aihetta, just se, että uniikkius naisyrittäjien alalla, niin miten sä määrittelet ylipäätänsä sen uniikkiuden? Ja sitten miten sä oot pystynyt, kun kuitenkin jokainen on henkilökohtaisesti vähän erilainen, niin myös viemään sitä sitten tiimiin. Ja koetko sä, että se on, ehkä tästä tulee nyt vähän liikaa. Lähdetään. Ota, mitä sä kysytkään. Elikkä, että miten sä niin kuin määrittelet uniikkiuden? Mä määrittelen uniikkiuden siten, että kun sä lähdet yrittäjänä tuottaa palvelua ja sä oot asiakkaiden kanssa tekemisissä, niin se, että sä löydät sen, kuka sä aidosti itse olet. Ja sitten se, että kun sä rakennat sen sun brändin ja sen yrityksen sen pohjalle, kuka sinä olet ja mitä sä haluat tarjota ihmisille, niin se on kestävä se brändi ja samalla sun uniikkius löytyy. Ja esimerkiksi mun omakohtaisessa kokemuksessa, niin mä oon aina tuottanut tosi sydämellä sitä palvelua, mutta se, että jos mä vertaan itseäni silloin 16-vuotiaana versus nyt 28-vuotiaana, niin se, että nykyään mä oon tosi rento, mä oon oma itseni ja mä uskon olla sitä, mitä minä olen ja aidosti minä vahvana ja ideoivana ja rakentavana yrittäjänä, palvelun tarjoajana, mutta uniikkius löytyy minun mielestä siitä, että sä löydät ensisijaisesti, kuka sä oot eka itse. Luuletko, että se on niin kuin jokaisen mahdollista löytää? Ehdottomasti siis jokainen pystyy löytämään niin kuin sen oman uniikkiudensa. Ja mä koen, niin kuin, että siinä on tosi tärkeää tavallaan lähteä ehkä sitten sille matkalle myös, tai se, että kun sä lähdet henkilökohtaisella tasolla kohtaa sun omia haasteita ja tämmöisiä limited beliefs, eli rajoittuneita ajatuksia, niin silloin kun sä lähdet purkaan niitä, niin sä löydät sen, että hei vitsi, mä oon tämmöinen ihminen ja mä saan olla tällainen ja mä haluan tuoda tämän näkökulman esille mun brändissä. Että totta kai meillä on ammattirooli tai se ammatti-identiteetti, mutta se, että sä voit myös tosi hyvin yhdistää sen oman puoleen siihen. Miten sä oot, tai jos nyt mietitään muita kuuntelijoita, niin mistä he vois lähteä liikkeelle, että he löytää sen oman uniikkiutensa tai erikoisuuden? Mä sanoisin, että mä osaan ainakin sanoa mun omakohtaisen kokemuksen, niin on se, että ensinnäkin mulla on karttunut sitä kokemusta vuosien varrella niin kuin asiakastyöstä. Ja sen lisäksi tosiaan se, että mä oon itse lähtenyt tavallaan selvittämään niitä tai tavallaan sitä mun omaa potentiaalia. Eli se lähtee siitä liikkeelle, että sä lähdet uskoa sun omaa potentiaalia, sä lähdet selvittämään, mihin sä oot mahdollinen. Ja sitten toinen juttu, minkä mä haluan tuoda esille, niin löydä itsellesi ihminen, joka aidosti uskoo sun todella, todella syvästi. Että jokainen meistä tarvii, on se sitten mentori tai sun läheinen ihminen, mutta se, että ympäröi itsesi sellaisilla ihmisillä, jotka oikeasti tsemppaa ja tukee sua siinä, mitä sä haluat tehdä. Ja siihen riittää yksi ihminen näkee sut sellaisena kuin sä oot. Ja mulla mä luulen, että suurimpia asioita, mitkä on avannut mulla sitä rohkeutta enemmän, on ollut se, että mulla on ollut tosi ihana tilaisuus elämässä saada sellaisia mentoreita, ketkä on nähnyt minut minuna ja mun potentiaalin.
Ja silloin mä oon, että hei vitsi, tiedät sä, että mut nähdään ja mä pystyn tähän, mä uskallan tehdä tämän. Ja sitä kautta se mun rohkeusdrive on tullut sitten enemmän esille. Onko sä itse etsinyt niitä mentoreita vai onko ne jotenkin tullut vaan jotain kautta sulle? No tavallaan silleen, että oon hakenut, mutta mun läheisin mentori, joka tosiaan on Dubaissa, joka on myös kouluttanut mulle tämän 6D microblading tekniikan, hän siis business mentoroi mua sekä koulutti mut tähän tekniikkaan, niin hän on ollut mulle varmasti ensimmäinen suuri vaikuttaja tässä mindset hommassa mentorin roolissa. Mutta sitten se, että on ollut semmoisia ystäviä, ketkä on uskonut, perheenjäseniä. Mutta ensisijaisesti se, että sä katot sinne hiton peiliin joka aamu ja sä oot silleen, että sä muistat kuka sä oot. Ja sitten se, että et sä pystyt tehdä sen. Että se pitää kaivaa itsestä ensimmäisenä. Kukaan ei tule auttaa sua. Täytyy ensin kaivaa se itsestäsi ja sitten sä voit löytää sen hyvän tukibeissin siihen ympärille. Mitä sä luulet muuten, että miksi moni naisyrittäjä, varsinkin tällä alalla, on päätynyt sitten kuitenkin siihen, että tekee sitä samaa, mitä monet muut tekee? Mä koen, että se on turvallista ja se on semmoista opittua. Ja kyllähän mäkin tein 10 vuotta tavallaan aika tasaisella levelillä sitä mun duunia. Mä olin siinä tosi hyvä aina, mutta se, että mä en ehkä uskaltanut siinä vaiheessa vielä ajatella sitä kasvua ja sitä kehitystä, kunnes sitten mä tajusin, että mä koen, että kun mä oon kansainvälisesti kouluttautunut, niin välttämättä sieltä ulkomailta ei suoraan tule se tekniikka. Suomessa on itse asiassa tosi korkea ammattitaito meillä täällä. Et Jenkeissä esimerkiksi sä voit käydä 3 viikon kosmetologitutkinnon ja olla kosmetologi sen jälkeen. Ja Suomessa toi ei ole mahdollista edes. Mutta se, että kansainvälisesti mitä mä oon saanut, on ollut rohkeus lähteä ajattelemaan suuremmin. Ja mä koen, että Suomessa ja yleisestikin naisyrittäjät ja miksei muutkin yrittäjät saattaa ajatella, että okei, muut on tehnyt näin. Ja miten mä uskallan lähteä tekemään jotain eri lailla tai suuremmin kuin muut, koska valtaosa tekee näin. Niin sitten se, että onko sulla aina ollut se inspiraatio tavallaan se, että silloin 16-vuotiaana kun lähdit tälle alalle ja tähän, niin tiesit sä heti, että sä haluat kouluttautua ulkomailla ja että sä haluat inspiraation sieltä ja just oliko sulla se strategia ja sitten se suunnitelma vai onko se tullut lennosta? Mistä sun nämä unelmat ja nämä on tullut? Että... Unelmat varmasti ei ole tullut lennosta, mutta mä en ole silloin ehkä edes osannut haaveilla sellaista, mitä mä teen nytten. Että tosiaan mä aloitin silloin, mä äitin kampaamossa tekemään niitä ripsien pidennyksiä ja sitten aloin kouluttautua microbladingiin siihen aikaan myös. Se on tosiaan nyt tämä 6D on sitten tämmöinen päivitetty tekniikka tästä microbladingista, mutta... Eikö se ole ainoa, joka nyt Suomessa? Niin... Joo, 6D:tä. Joo. Ja mä tiedän ja mä koen, että mulla on ollut aina se tunne mun sisällä, että on jotain enemmän ja mä haluan tehdä sitä, mutta sitten mä koen, että se on ollut tosi tärkeää mun omassa tarinassa, että mä oon tavallaan luonut sitä mun nahkaa tiettyyn pisteeseen asti, koska nyt mä oon valmiina ihan eri tavalla vastaanottaa tämän kaiken, mitä on tapahtunut ja tulee tapahtumaan, koska mä haluan vaan, että mä pääsen tekemään mun intohimoita alaa kohtaan ja sitä, mitä mä rakastan. Ja mä tiedän, että se on semmoinen driver, mikä vie eteenpäin. Et yleensä kun ihmiset vaikka miettii, että mun pitää keksiä joku yrityssuunnitelma, mun pitää tehdä joku yritys ja mitä mä lähden tekemään, mä haluan rahaa, niin sä et ikin tuu menestyä sillä tavalla, että sä väkisin keksit jonkun yritystoiminnan. Tai että sä ensin löydät sen, mitä sä rakastat, ja sit sä lähdet toteuttaa siihen sitä liiketoimintaa, ja se on kantava voima, mitä tulee aina toimimaan siinä yritystoiminnassa. Se on kyllä totta, kun muutenkin kauneusalalla on tosi paljon niitä yrittäjiä. Ylipäätänsä yrittäjiä, tämä on tosi kilpaileva ala, ja täällä on kilpailu ihan siis joka kulmalla, että Helsingissäkin yhdellä kadulla käyt, niin siellä voi olla 10 liikettä vierekkäin. Just se, että miten oikeasti erottuu, ja sitten se näkyy, se huokuu asiakkaana myös, että teetkö sä sitä oikeasti rakkaudesta lajiin niin sanotusti, vai teetkö sä sitä rahan takia. Kyllä, ja ootko sä läsnä siinä toimenpiteessä ja tilanteessa, että mäkin koen, että se, että kun mullakin tulee asiakkaita vaikka microblading kulmiin, mikä on arvokas toimenpide, mikä on toimenpide, mikä vaatii luottamusta ja sä saat kestopigmentoidut kulmat, mitkä on sulla kuitenkin useamman vuoden sun kasvoissa, että hei, onko tällä tekijällä se näkemys ja voinko mä luottaa siihen. Niin se, että mä oon asiakkaiden kanssa aidosti läsnä, mä katson heitä silmiin ja mä kuuntelen heidän mielipiteitä, kuitenkaan poikkeamatta siitä, että mä en kerro mun omiani, mutta tosi hienoja tilanteita on ollut semmoinen, että asiakas on tullut sisälle ja sitten vaikka me ollaan tehty ne kulmat ja sen toimenpiteen jälkeen se asiakas on vielä sanonut mulle siinä ovella, että heti kun mä näin sut, niin mä tiesin, että mä voin luottaa suhun. Että siinä on nainen, joka seisoo omilla jaloillaan.
Niin se on ollut mulle semmoinen niin tosi liikuttava hetki ja niin kuin tietää, että silloin tekee jotain oikein myös asiakkaiden kanssa. Ja sä tuot sen tunteen asiakkaalle Kyllä, olemalla läsnä kyllä, ja kyllä, hetkessä mukana. kyllä. Ja mä koen myös itse asiakkaana Mm. myös sen, että miten esim. Mulla tulee se luottamus, Joo. on myös se, että mitä esimerkiksi mä koen, että sä teet, Mm. on se, että miten sä kannat myös itsesi, miten Kyllä. sä myös itse panostat ulkonäköön. Koska esimerkiksi jos mä menen laittamaan kulmat moneksi vuodeksi jonnekin, olkoot sit kynnet, meikki, mitä tahansa, niin jos sä et myöskään kuvasta sitä, mitä minä haluaisin olla, niin mulla ei myöskään tule sitä luottamusta. Juuri niin. Ja sen takia se riippuu sun brändistä, mitä sä haluat tuottaa. Mutta se, että jos sä haluat olla premium-brändi, niin kuin mun tavoite on Rosieressa, ja Rosiere on premium-brändi, niin se, että se somesisällön täytyy olla huoliteltu, kuitenkin tarpeeksi lähestyttävää, että asiakkaat tuntee semmoista lämpöä siitä. Mutta se, että minä näytän tekijänä siistiltä. Et tosiaan mun äiti, kun oli parturikampaaja yli 20 vuotta, niin mä nyt ehkä tämän ikäisenä sitten ymmärtää, että miten hienot opit. Mä koen, että mun äiti on ehkä ollut mun ensimmäinen mentori sit silloin, kun mä oon aloittanut 16-vuotiaana. Mutta mun äiti joka aamu, se nukkui joko hiusruot päässä tai sitten se laittoi aamulla silloin 5 sen tukan. Mutta se sanoi, että hän ei mene tekemään hiuksia niin kuin työkseen, jos hänen hiukset ei näytä hyvältä. Että se oli niinku, että mä oon ehkä tavallaan oppinut myös sen siitä. Se tulee, että niinku, että mä rakastan estetiikkaa ja kauneudenhoitoa ja näin, mutta se, että monet asiakkaat, kun mä lähden tekemään kulmia, on se, että vitsi sun kulmat on hienot. Ja että sitten mä huomaan, että asiakkaat saattaa alkaa sen toimenpiteen aikaan kysyä multa muita vinkkejä, että mikä on hyvä meikkituote, mikä on hyvä hiustuote, miten sä tekisit tämän. Niin se on se, että se herättää sitä luottamusta just sen, että kun sä katsot sitä niin kuin markkinointisisältöä ja sitä tekijää, kyllä se merkkaa, miltä tämä tekijä niin kuin, tai se ulkoinen habitus vaikuttaa. Ja tosiaan tämä ei tarkoita, että kaikkien täytyy olla laittautunut. Se riippuu just siitä, mitä sä haluat myydä ja kenelle sä haluat myydä. Se on just näin, näin. Ja siitä sun markkinointisisällöstä niin kuin muutenkin, mikä niin kuin varsinkin, koska sä oot ainoa, joka nyt tekee Suomessa sitä 6D:tä ja sun markkinointi on mun mielestä tosi vahvaa ja sähän teet sitä jatkuvasti ja sä oot tosi menestynyt, mutta sun markkinoinnista ei huoku se tai ei ole niin kuin esillä se, että mä nyt myyn tai että jos mä katon kuluttajana, että tää on pelkkää myymistä, että osta tää, teet tää, siinä ei tuu sitä. Joo. Silti siellä on se, että kun mä katon sitä, pitäisiköhän mun mennä. Joo. Vaikka siellä on suoranaisesti, että tuu nyt varaa aika mulle näihin 6D-juttuihin, vaan siellä on just aitoja reaktioita, Joo. palautteita. Joo. Ja tässä niin kun kohti on niin kun se, että silloin kun sä teet markkinointia ja sä tuot sun brändi esille, niin se, että jos sä tavoittelet hirveästi katsojakertoja, eli seuraajamäärä ei ole brändäystä, vaan brändäystä on se, että sä myyt ihmisille estetiikkaa, visuaalisuutta ja mielikuvia, koska ihmiset ostaa mielikuvia. Esimerkiksi kuten miettii vaikka Cartier-brändiä, niin Cartier ei koskaan myy niitä tuotteita, vaan ne myy tunnetta. Eli esimerkiksi Love Bracelet, se on luottamus. Cartier myy luottamusta asiakkaille ja se on tunnettu siitä, että kumppani ostaa puolisolleen niin kun sen Love Bracelet ja se on niin kun ikuinen lupaus rakkaudesta. Niin se, että se on kaikessa tämmöisessä markkinoinnissa ja sitten se, että se ei ole semmoinen framille tuotu ja asiakkaat ja ihmisiä ärsyttää katsoa sisältöä, joka on liian myyvää, koska kaikki koittaa myydä nykyään. Jep. Niin se, että se on semmoista, että sä haluat tulla ottaa tämän palvelun, koska tämä auttaa sua aidosti. Ja me tehdään tätä niin kuin, tavallaan meidän sydämeltä tai hommaa ja duunia sulle. Mutta se, että asiakkaat ei halua nähdä sitä, että sä toistat koko ajan vaan sitä copy-pastea, että osta. Ihmiset ei tykkää tuputtamisesta. Mut mistä sä inspiroidut tämmöiseen, koska tosi monella on just se, että ne ei niinku löydä sitä ideaa siihen, niillä ei ole mitään muuta mielikuvaa, että kun mun pitää nyt myydä, mulla on kalenteri tyhjänä, niin mun pitää myydä, mä tarvin kassavirtaa, mun pitää myydä, niin miten sä saat sen inspiraation siihen, että sä mietitkin sen laatikon ulkopuolelle. Mä en nyt teekään, että nyt on loistava aika ostaa tämmöinen tuote, vaan että nyt mä teenkin asiakasreagointivideoin, missä sä myyt ilman myymistä, koska se on se tunne, mikä myy. Mistä sä inspiroidut? Mä inspiroidun varmasti. Mä koen, että se inspiraatio tulee ensisijaisesti minusta itsestäni. Mulla on niinku se palo ja mulla on se tunne. Ja sit se on ihana musta tuntea, että kun mä oon tavallaan sen rohkeuden löytänyt, niin niitä ideoita voi tulla mulla vaikka keskellä yötä. Ja mä oon se, että hei hitto mä teen tän. Mutta on tosi tärkeä esimerkiksi kaikissa trendeissä ja mitä tapahtuu niinku somessa, niin mä mietin tosi usein, että okei, onko tämä semmoinen trendi, mikä sopii Rosierelle, mikä sopii mun yritykselle ja sen tavallaan siihen kokonaisuuteen, että kaikkeen ei kannata tarttua. Että sit jos sä lähdet vaan tekemään trendimateriaalia niin kuin näyttökertojen perusteella, niin huomio ilman identiteettiä on vaan melua. Eli se ei niin kuin, siinä ei tavallaan tapahdu sitä, että sinne tulee niin kuin
se brändi esille, että mun pyrkimys on se, että aina kun mä teen sitä somea ja sitä markkinointimateriaalia, niin sitä ei tarvitse tuoda esille, mutta asiakkaat tunnistaa, kenen tekemä se on. Ja se on sitä brändäystä ja niin kuin mielikuvaa, mitä ihmiset haluaa nähdä. Kuinka paljon sä näet ylipäätään se vaivaa niiden trendien seuraamiseen ja niin kuin, esimerkiksi jos mietitään päivässä, meneekö sulla tunteja siihen, että sä koko ajan seuraat ja katsot? Ei. Mä sanoisin ehkä, niin kuin, että se, mikä mulla saattaa tulla vastaamaan, on se, että hei, tää vaikuttaa hauskalta. Ja sitten just se, että sä et koskaan lähde suoraan kopioimaan toisen ideoita. Että se, että sä voit inspiroitua ja sä voit olla, että vitsi, että tää on niinku kiva juttu ja että voisi tästä vähän modaa semmoisen oman näköisen. Mutta se, että jos sä lähdet suoraan kopioimaan toisen sisältöä, niin se kopiointi ei ole koskaan niin hyvä kuin se aito. Ja se vahingoittaa sun brändiä. Että jos sä lähdet kopioimaan, niin se ennemmin tai myöhemmin se näkyy asiakkaille ulospäin. Ja heille tulee semmoinen tunne, että hei, tämä ei ole välttämättä niin luotettava tämä yritys, että sillä ei ole semmoista omaa niin kuin näkökulmaa tai omaa visuaalista silmää. Ja asiakas, tai ihminen, kun katsoo sitä niin kuin kontenttia, niin he ei välttämättä ymmärrä, että he ajattelee, mutta alitajunta puhuu heille silleen. Mistä sun mielestä lähtee, että jos nyt vaikka joku tulee katsomaan sun sometiliä ja katsoo, että okei, toi olisi se, mitä mä haluaisin myös tehdä esimerkiksi, niin mistä lähtee sitten se raja, että mikä on kopiointi ja mikä on sitten vaan inspiraation ottamista sieltä tililtä? Mä sanoisin, että tuossa on just ehkä juuri se, että sä niin kun mietit, että vitsi, tässä on kiva niin kun idea, että miten mä voisin toteuttaa tämän mun brändin näköisenä. Ja tavallaan, tai mun brändin näkökulmasta, ja sitten suoraan kopiointi on se, että sä katsot, okei, se on kuvattu tällaisessa setupissa, siinä on tämmöiset elementit, tämmöiset audiot, niin se, että sit se lähtee, niinku, se on juuri sitä, mikä vahingoittaa sun brändiä, kun sä lähdet kopioimaan. Että totta kai on olemassa semmoisia virallisia trendejä, mitä vaikka tehdään, ja tosi moni tekee vaikka semmoisia reveal niinku, moments, vaikka liiketilasta, kun remontti on tehty ja näin, niin se on ehkä semmoinen, että sit kun se on semmoinen, se tapahtuu kaikkialla, niin se on ehkä eri juttu, mutta sitten kun joku kehittää semmoisen tosi oman tyylin, niin se on sitten taas sen plagiointi, niin on sitten vähän eri juttu. Joo, okei. Toi on tosi hyvä. Mä veikkaan, että aika moni niin kuin pähkäilee sen kanssa monesti, että löytää jotain ja sitten miettii, että uskaltaako tehdä minkäänlaista, mutta tai sitten just tulee sitä vastaan, että ottaa suoraan. Niin, ja sitä myös mietin, että sitä on sitä, että suoraan otetaan mun mielestä aika paljon. Ja sosiaalinen mediahan on niinku silleen, vähän niin kuin hyvällä maulla kopiointia. Siinä on just menee se pieni raja. Niin, sä voit joko inspiroitua, sä voit tehdä siitä vähän oman näköisen jutun. Ja tavallaan sellaisen, että se tarttumapinta on siinä niinku, asiakkaille ja ihmisille, ketä sitä katsoo, niin semmoinen, että hei vitsi, tää on just tämän yrityksen tekemä. Mutta se, että inspiroituminen, siinä ei ole mitään pahaa. Että se on niinku tosi ihana asia, että ihmiset inspiroituu toisista. Mutta juuri se suora kopiointi, niin siinä sitten se vahingoittaa sun omaa brändiä sit siinä vaiheessa. Ja pieni mainospätkä tähän väliin. Forestin missio on viedä hius- ja kauneusalaa kohti vahvempaa tulevaisuutta. Siksi Forest ei ole pelkästään ajanvaraus- ja kassajärjestelmä, vaan olemme kumppanisi kasvuun. Tarjoamme laadukkaat markkinointi- ja asiakashallintatyökalut, jolla saat kalenterit täyteen ilman jatkuvaa alennuskierrettä. 4. kauden kunniaksi haluamme tarjota myös podin kuuntelijoille Forestin premium-paketin ekaksi 6 kuukaudeksi puoleen hintaan. Tarjous on voimassa kaikille uusille asiakkaille, jotka varaa esittelyn toukokuun loppuun mennessä. Esittelyn voi varata jakson alla olevasta linkistä ja muista myös esittelyssä mainita tämä podi, jotta sä voit hyödyntää tämän tarjouksen. Yes! No nyt kun sä just puhut siitä tosi vahvasta brändistä ja näin, niin kun teilläkin on tosi vahva se tietty visio, niin nyt kun tosiaan näitä erilaisia trendejä koko ajan tulee ja muuttuu esimerkiksi, esimerkiksi jos trendaa vaikka maanläheiset värit, että ei enää olekaan, vaikka jos olisikin tehnyt niin kuin tosi röyhkeän näköisen vaikka brändin aikaisemmin, mutta sitten nyt se onkin vähän niin kuin muuttunut. Niin muutatko sä sitten jollain tavalla sunkin brändiä vai pysyykö sun brändi sitten samana ja sitten sä vaan jotenkin mukautat vai koetko sä jotenkin? Ehdottomasti mun brändi säilyy sellaisena kuin se on. Ja se on todella tärkeää tunnistettavuuden kannalta, että sä et lähde seuraa kaiken maailman trendejä, muuttaa sun yrityksen ulkoasua ja värimaailmaa sen mukaan. Eri asia on vaikka leikitellä jollain sesongilla tai sulla on joku asiakastapahtuma tai joku, että vitsi sä oot vaikka punaiset nyt lahjakassit ja siinä on se sun logo, että vaikka se sopii siihen eventtiin. Mutta on todella tärkeää, että sun yritys on tunnistettavissa. Ja tämä niinku liittyy siihen tavallaan sisällön tekemiseen ja siihen brändäämiseen, että kun sä et halua myydä myymällä, mutta se, että sä myyt mielikuvia ja sitä estetiikkaa, niin se pitää olla tunnistettavissa. Sama asia
minussa, kun mä oon tavallaan mun yrityksen kasvot, niin se, että ihmiset tunnistaa, että totta kai mä vaihan mun luukkeja ja näin poispäin, mutta se, että mä oon heti tunnistettavissa, vaikka ihminen ei tiedä mun nimeä ja se ei tunne mua, niin se tietää, että hei, tää on tää Rosieren tyyppi. Niin se, että se on tosi tärkeä, koska mitä enemmän sä teet toistoja niin kun henkilö, joka katsoo sitä materiaalia, niin se on se, mikä jää sinne mieleen ja sitten hän niin kun toimintoi sen suhteen. Miten, kun sä sanoit just, että sä oot niinku sun yrityksen kasvot, niin kun sulla on nykyään myös tiimi siellä liikkeessä, niin onko teillä jotain yhtenäisyyksiä? Teetkö sä pelkästään teidän somea vai teettekö te kaikki yhdessä teidän somea? Tähän asti tosiaan mä oon tehnyt itse kaikki meidän somepostaukset, mutta nyt mun pitää pikkuhiljaa alkaa etsiä lisävahvistusta siihen, koska mulle ei enää riitä aika luonnollisesti. Mutta mä oon siis täysin vastuussa niin kuin brändikonseptista, somevideoista ja mä myös suunnittelen ja ideoin kaiken. Mutta mun tiimi on ehdottomasti mukana siinä. Että mä koen, että brändi on ikään kuin kehys, jonka sisällä kaikki tekijät saa näyttää oman persoonallisuutensa, mutta siellä kehyksen sisällä. Eli se, että kaikki saa tulla esille ja se, että, koska asiakkaat myös haluaa varata, he kiintyy tekijöihin ja henkilöihin. Ja just sen takia on myös tosi tärkeää, että me näytetään, ketä me ollaan, että ihmiset osaa tarttua siihen yritykseen ja sitten tulee vähän semmoinen lähestyttävämpi. Ja just saa kasvot sille niin kuin yritykselle. Että enää ei riitä, että joskus 10 vuotta sitten riitti, että sulla on niitä before and after pictures ja se niin kuin asiakkaalle riitti. Mutta se, että nykyään halutaan tietää, keneltä ostetaan. Ja sitten se, että Rosieren tiimi on tosi tärkeässä osassa kaikessa tekemisessä, mutta että niin kuin mä johdan sitä toimintaa ja somea ja strategiaa ja kaikki kyllä tosi mielellään on siinä mukana. Ja mua naurattaa, kun on tullut uusi tiimi ja sen, niin heidät on vaikka heitetty johonkin videoiteen puheenjohtaja, että mihin mä oon oikein joutunut. Sitten mä että sä osaat kyllä ja tosi hyvä ja näin. Mutta se on, niinku, se on sitä, mikä toimii tänä päivänä. Joo. Eli tiimin jäsenet on mukana noissa videoissa ja vaikka niitä jännittää, niin miten ne on päässyt siitä sitten yli? No, mä oon heitä sitten vähän rohkaissut ja sitten se tulee ajan kanssa, että kaikilla tulee se esiintyminen ja semmoinen siinä niin kuin oleminen, niin sitten luonnostaan. Koska siis mä tiedän itse, aina kun me tehdään meidän somevideoita, niin mä en tykkää niistä. Mä en tykkää olla videossa, mutta sitten mä ajattelen, että okei, se on pakko tehdä. Ja mä mietin, kuinka paljon sä oot itsekin kehittynyt siitä, että mietin, että vaikka 3 vuotta sitten, kun mä alettiin oikeasti tekemään. Mutta silloinhan me ei tehty markkinointivideoita niin paljon. Nyt jos miettii silleen, no okei, joo, sä teit. Mutta okei, 10 vuotta sitten, mietipä sitä. Ja nyt mieti, kun sä nyt lähdet kuvaamaan itse markkinointimateriaalia. Sä oot 2 eri ihmistä, totta kai vähän sönköttää ja miettii. Ja, se on ihan normaalia. Sitten kuitenkin se niinku on... siinä tulee se tietynlainen rohkeus ja sitten se kokemus ja muu. Mut sitä myös mietin, kun sä sanoit kanssa, että sulla on niinku rekry auki, niin kuinka paljon sinne voi tulla lisää työntekijöitä? Rosieren tiimissä tavallaan ja Kaunosalalla muutenkin, niin sitten kun meillä on sellaisia sopimusyrittäjiä, ketkä esimerkiksi on vaikka viikonloppuisin tekee töitä ja vähän semmoisella niin osa-aikassopparilla enemmän, niin meillä on tosiaan 3 eri hoitohuonetta meidän klinikalla, niin se, että päivittäin niin klinikalla voi työskennellä vaikka 6 ihmistä. Okay. Mutta se, että sitten on niin aamu-iltavuorot tietenkin jaettu siinä. Mutta että valikoidusti ja intuitiolla valitsen sopivia tiimin jäseniä ja tavallaan se ei ole niin kuin, se on semmoinen, että sitten kun tulee oikein henkilö kohdalle, että mullakin esimerkiksi on se tilanne, että mulla ei ole siis tavallaan siis rekryä auki, mutta ihmiset siis lähettää mulle sähköposteja ja hakee meille töihin ja laittaa, että hei vitsi, mä olisin kiinnostunut tästä ja että mä tarjoan näitä palveluita ja sitten mä oon haastellut ihmisiä. Ja mistä se on jäänyt sitten monesti kiinni, että jos ei ole päätynyt yhteistyöhön? Mä koen, että se, että on oikeanlainen, että se tiimihenki ja sitten se, että sä oot valmis rakentaa sitä yritystä yhdessä ja se, että sä oot valmis menemään sun omalle epämukavuusalueelleen. Että se, että Rosieressa etenkin, niin kuin, ei mietitä edes videoiden kuvaamista, mutta etenkin se, että Rosiere kasvaa tosi kovaa vauhtia ja mä haluan paljon tuoda Rosieren niin kuin elementtejä, asioita ja on tuonutkin, mitä ei ole Suomessa aikaisemmin tehty. Mutta se, että koska mun drive on se, mikä se on, niin se, että sillä tekijällä vaikka jännittää, vaikka pelottaa, mutta se, että siellä on, että hei vitsi mä haluan saada, että vitsi mä haluan tehdä asioita ja niin hommia, niin se, että ensisijaisesti se drive pitää olla kaikilla. Joo, okei. Eli nyt jos joku kuuntelee, niin te on drivea, niin laittakaa sähköpostia. Kyllä. Voidaan lopussa vielä kertoa sitten noin sun yhteystiedot. Joo. No mä mietin vielä, palataan vähän vielä tuohon rohkeuteen. Vähän käytiinkin sitä läpi, mutta
onko sulla niinku konkreettisia, jos mietitään sen brändin ja sen kaiken rakentamisen niinku lisäksi jotain sellaisia konkreettisia esimerkkejä, miten sä koet, että mitkä on ollut sun rohkeat päätökset sun yrityksessä? Mä koen, että varmasti mulla on tullut semmosia tasaisia virstanpylväitä, mitä mä oon saavuttanut siitä 16-vuotiaasta lähtien, että mä lähdin siitä mun äitin kampaamosta sitten omille teille niin sanotusti Lauttasaareen. Se oli siihen aikaan tosi iso päätös mulle ja totta kai kun mä sain työskennellä mun äitini kanssa ja se oli hieno opettaja, mutta se, että tietyllä tavalla totta kai se oli semmoinen, että hei vitsi, nyt mä oikeasti otan isommat kengät ja kasvan niihin kenkiin. Ja sitten siitä tavallaan tietenkin seuraava etappi oli tämä Rosieren löytäminen ja remontointi. Itse asiassa Rosierenhan mä löysin siten. Mä tiesin jo oikeastaan ehkä vuoden verran, että mä haluan uuden klinikan ja lähteä rakentamaan sitä yritystoimintaa. Ja se löytyi sitten silleen, että mä katsoin niinku tasaisin väliajoin etuovea ja oikotietä ja näin poispäin. Ja mä ajattelin, että vitsi, mulle ei tule se tunne, että se on se tunne, mikä mun pitää saada siitä niinku liiketilasta, siitä paikasta. Ja sitten mä lähdin mun itse asiassa Suomen kosmetologiyhdistyksen messut, missä me silloin tavattiin ekan kerran. Niin sen jälkeen mä lähdin sitten mun ystävän kanssa lounaalle Punavuoreen ja sitten mä heitin sitä korttelirallia siinä mun autolla, että mistä täällä on parkkipaikka. Ja sitten mä löysin siitä Isoroba 35 ruudun ja sitten me hypättiin autosta pois ja sitten mun ystävä oli, että tässä on liiketila vuokralla, siinä on niinku lappu. Ja mä muistan, että mä seisoin siinä keskellä, mä sain ne kylmikset ja mä olisin, että okei, tää oli se tunne, ja mä saan aina sen tunteen, kun joku on oikein. Mulla tulee aina se, ja mulla tulee nytkin se sama tunne. Mutta se, että mä olin siinä edessä, ja mä okei, mä otan nämä yhteistiedot tästä esille. Ja sitten mä kontaktoin sitä kiinteistövälittäjää siinä, ja sitten se lähtikin, mä koen, että silloin kun asiat on tarkoitus tapahtua, mä uskon ehdottomasti niin kuin siihen, että mua johdatetaan niin kuin sellaiseen polkuun ja elämään, mihin mulla on tarkoitus mennäkin, mutta saatat jokaisen askeleen itse. Eli sitä ei tuoda sulle, että sä teet itse niin kuin duunia sen eteen, mutta se, että mä oon aina kuunnellut tosi vahvasti mun intuitio ja sitä, että mikä on tavallaan mun tarkoitus. Ja mä tiesin, että se liiketila tulee kunnon aikaan. Mä, että okei, mä voisin laittaa täällä Lauttasaaressa pilit pussia, että nyt se liiketila lähtee niin kuin saman tien sinne. Mä en halua tehdä sitä siitä energiasta. Että mä haluan tehdä sen siitä energiasta, että se tuntuu aidosti oikealta. Ja sitten tosiaan, se lähti menemään tosi hauskasti, että sitten mun ihana ystävä, joka on sisustussuunnittelija, niin sitten tuli mun kaa sinne ja sitten sinne tuli remonttiurakoitsija ja sitten mun ystävän mies, joka tosi paljon osaa tai tietää tämmöisistä taloyhtiön asioista ja muista hallinnollisista niin kuin jutuista, niin me kaikki oltiin siellä liiketilaisissa, se oli aivan pommi. Ja niin kuin, että mä ajattelin, että siis, että on, niin kuin, varmasti mä pääsisin edullisemmin, mutta missään muualla mulla ei ole tätä tunnetta. Ja siellä oli siis graffiteita takahuoneessa ja kattopropelli, tai noita propellituulettimia katossa ja kattohalkeili ja punaiset seinät. Ja se oli semmoinen aikamoinen työmaa, mutta se oli vaan se, sitten se lähti rakentua siitä. Ja se, mikä isossa mittakaavassa oli tosi hienoa, niin siinä koko remontissa ei tapahtunut oikeasti, kun yleensä remontissa vähän tapahtuu, että siellä on märkä seinä tai siellä on jotain niin kuin tämmöistä, niin kaikki meni isossa kuvassa todella hyvin. Ja mä koin, että niinku, mä tein tosi paljon, ja se oli niinku ehkä semmoinen ensimmäinen suurimpia niinku rohkeita investointeja ja tämmöisiä, mitä mä lähdin sitten tekemään. Ja mä muistan alkuun, että mä olin, että vitsiläinen, että oikeasti, että tää on nyt niinku, nyt kyllä vähän jännittää, mutta tää on pakko tehdä. Että mä haluan tehdä tämän. Ja mä vaan niinku tiesin sen, ja se oli niin vahva se niinku tunne. Ja sitten tosiaan suunniteltiin Rosieren remonttia, ja sinne tehtiin siis sähköt, putket, ihan kaikki. Ja nyt kun mä oon siellä Rosieressa, niin en voisi olla iloisempi, koska sitä samaa tunnetta mä en ole syötänyt mistään muualta kuin juuri Iso-Robertin katu 35. Siis tämä tarina on oikeasti niin ihanaa. Niin on. Tätä voi, mä en tiedä, onko se jakanut sitä myös asiakkaille, mutta mun mielestä tämä on sellainen, mitä... Somessahan sulla on myös niitä videoita, ja siis ne, jotka ei tiedä, niin miltä sun liike näyttää nytten, niin toi grafiitti ja tuulipropelleri ja kaikki tommoset, niin ne ei todellakaan ole siellä nyt. Ja sen liike näyttää ihan siis erilaiselta, mikä on sitten taas kertoo niin kuin kaikesta tuosta kasvusta ja kaikesta. Ja oikeasti, että mistä pommin jäljistä voidaan oikeasti niin kuin kasvaa ja lähteä niin paljon... Joo, ja silloin kun se on tarkoitus, se oli niin tarkoitus siinä paikassa. Ja mä, nyt tää on niin kuin, että se vaan tuntui niin oikealta. Mutta mä oon aina luottanut mun intuition tosi vahvasti. Ja nyt kun äsken puhuttiin siitä rekrytoinnista, niin siinä on sama juttu. Että mulla tulee se tunne ihmisistä. Kyllä. Mutta siinäkin esimerkiksi tuossa rekrystä mulla tuli myös mieleen se, että koska sulla ei ole sitä rekryä auki, se on vähän sama, että sä myyt ilman myymistä. Sä et niinku hakemalla hae. Joo, meille päästään töihin. Ja minulle niin kun,
minä saan ihania niin kuin sopimusyrittäjätiimin jäseniä, mutta ensisijaisesti Rosiereen mä en etsi etsimällä tekijöitä, koska mun pitää saada sinne tekijöitä, vaan mä haluan valita semmoisen ihanan niin kuin porukan, missä kaikille meillä on tosi hyvä olla. Ja mulla on tosi tärkeä semmoinen avoin kommunikointi, ja jos yhtään häiritsee mikä juttu, niin aina siitä niin kuin puhutaan. Ja Hyvä ilmapiiri. joo. No mulla itse asiassa 2 kysymystä. Yksi tuli tuohon rekryyn liittyen myös, että onko sulla vielä tämän vuoden aikana ollut mitään sellaista tilannetta, että oot joutunut niinku päästämään jonkun niinku irti siitä sopimuksesta, jonkun tiimin jäsenen, vai onko sulla kaikki alusta lähtien ollut nämä, ketä sulla nyt on? No yleisesti ottaen kaikissa yrityksissä henkilökunta saattaa vaihtua niin kuin erinäisistä syistä. Ja totta kai mäkin olen kohdannut semmoisen tilanteen tai sellaisia tilanteita. Ja sitten se on vaan niin kuin luonnollinen asia, mikä niin kuin tavallaan tulee myös esimiehenä sun tai tavallaan niin kuin, se on sun päätettävissä oleva asia. Ja sitten se, että jos sä haluat katsoa sun tiimiä vähän kauaskantoisemmin, niin ketkä tiimiä sinne tukee aidosti sitä sun yritystoimintaa, ketkä on siellä hyvistä intentioista ja ketkä niin kuin, tukee toisiinsa. Varsinkin mä koen, että kun me ollaan niin kuin naisten kesken pienessä tiimissä, niin se on tosi tärkeää, että kaikki tukee toisten onnistumista ja on innoissaan siitä ja on innoissaan, että tulee lisää porukkaa ja rakennetaan tästä hyvä kestävä ilmapiiriä. Ja toi mun mielestä menee myös aika lailla käsikädessä sen kanssa, mitä sä aluksi sanoit, että ympäröi itseäsi niille ihmisille, Kyllä. jotka vie sua aina eteenpäin. Kyllä, koska sun 5 läheisintä ihmistä on sun Kertoo, keskiverto. kuka sä oot. Kyllä. Kyllä. Se on just näin. Ja itse asiassa siihen liittyen olikin mun se toinen kysymys, että onko sulla ollut elämässä sit muuten niin kuin myös ihmisiä, jotka on vaikka epäillyt paljon sun noita päätöksiä? On. Aina. Mihin reagoinut? Niin, miten sä kohtaat ne? No kun mulla on vähän sellainen jännä juttu, että mitä enemmän mua epäillään, niin sitä paremmin mä teen. Et se on tavallaan niinku tosi silleen ihan niinku hauska juttu. Ja mä koen, että mä oon ollut niinku aina vähän sellaisen epäilyn ja semmoisen kohteena. Ja mutta nyt jos mä sanoisin ihmiset, ketkä puhuu niinku, tai ihmiset, ketkä puhuu ja epäilee mua, niin nyt jos ne kaikki samat ihmiset laittaisi tähän saman huoneeseen mun kanssa, niin siinä menee hetki, kun nämä samat ihmiset alkaa kysyä mulle, että miten sä teit ton jutun. Voit sä kertoa mulle, miten sä teit tämän jutun? Ja mä koen itse, että se johtuu siitä, että kun sulla on etäisyys siihen ihmiseen, miten sä etäisesti mietit, että se menestyy, se tekee noin, se varmasti tekee noin, tai se on tehnyt tämän jutun näin. Se alkaa niin kuin spekuloimaan, mutta kun se pääsee sun lähelle ja teillä on se yhteys, niin se muuttuu tosi paljon. Ja se ihminen ei välttämättä enää samalla tavalla arvostele sua, vaan se haluaa aidosti oppia sulta. Koetko sä, että naisyrittäjyyden alalla, kun pitäisi oikeasti olla tosi yhtenäistä, niin koetko sä, että on paljon sitä arvostelemista? Mä koen, niin kun, että sitä varmasti jonkin verran on yhteisöllisyyttä, mutta on myös sitä niin kun arvostelemista. Mutta se, että mä halusin sinänsä eritellä siitä sen niin kun yrittäjyyden ja sen työpuolen, koska kaikki lähtee meidän henkilökohtaisesta elämästä. Että jos et sä ole fiksannut tiettyjä asioita kuntoon ja sä tosi paljon vertaat itseäsi muihin, niin se näkyy myös siinä työyhteisössä ja sitten siinä yrittäjyydessä. Että ei ole olemassa asiaa erikseen yrittäjyys ja henkilökohtainen elämä, jos se sun yrittäjyydessäkin toimit niin sillä tavalla. Mutta me ollaan kaikki ihmisiä, meillä on kaikilla pelkoja ja niin kun me helposti saadaan verrata itseämme muihin. Mutta se, että jälleen kerran siihenkin on työkaluja onneksi lähteä niin fiksaa sitä. Ja mä itse asiassa haluaisin kertoa yhden semmoisen tarinan. Mä tosiaan olen ollut kouluttautunut kansainvälisesti ja viime syksynä mä olin siellä Italiassa Sardiniassa. Meillä tulee tosiaan nyt sieltä, mä solmin tämmöisen yhteistyösopimuksen tällaisen Baldanin kanssa. Meillä tulee ensimmäisenä Suomeen semmoinen T-Face-ihonhoitolaite. Ja mä olin sitten täällä Sardiniassa syksyllä työmatkalla, se järjestettiin jahdilla ja muuta. Se oli tosi upea tapahtuma. Mä vielä mietin, mä sain silloin mailia kutsumaan, että en varmana lähde, mutta sitten mulla on joku tunne, että kyllä mä nyt lähden sinne Italiaan ja näin. Ja me oltiin sitten se päivä siellä jahdilla ja päästiin testaamaan sitä laitetta ja meille tehtiin demohoitoja. Ja sitten me mentiin sillä samalla porukalla illalla niin dinnerille ja siellä oli Jenkeistä ammattilaisia ja oli sitten ihan siitä Italiasta ja oli Ranskasta ja Itävallasta ja näin. Ja mä muistan sitten, että siinä porukassa me puhuttiin ja joku kysyi multa sit mun tulevaisuuden suunnitelmia. Ja sitten mä sanoin niin aika rehellisesti sit siinä mun niin ideoita. Ja sitten mä muistan, että tämä nainen vaihtoi italiaksi ja puhui hänen kaverinsa kanssa italiaa tai kollegan kanssa italiaa. Ja mä sanoin, että hei, kertokaa niin kuin please mullekin, että mitä te puhutte. Että he puhuu musta. Ja sitten mä muistan, että tämä nainen sanoi mulle, että niin, että eihän sun kannattaisi lähteä tekemään noin, että eikö sun kannattaisi pysyä siinä, missä sä oot.
Ja mä muistan, että mä sanoin englanniksi hänelle näin, että I was made for this shit. Ja sitten mä jatkoin syömistä ja sitten se pöytä seuraava vaan hiljeni hetkeksi aikaa. Ja mä ajattelin, että nämä on niitä hetkiä, kun mua epäillään, mutta nämä on niitä hetkiä, kun mä tiedän, että mä teen taas paremmin. Sitten mä kävin maksaa mun illallisen ja lähdin nukkumaan ja pöytäseuroille, että ootko varma, että elä lähe ja että et jää vielä tänne. Mä, että ei, että nyt vähän väsyttää, että meikä lähtee nukkumaan. Mä muistan, kun mä kävelin mun hotellille, että tiedätkö, että kiitos, että mulla tuli se tunne taas, että hitto, että tää oli niin hyvä polttoaine mulle, että ihan varmalla tuun tekemään ton. Toi on siis, sä niinku tavallaan niinku käännät niinku epävarmuudet just vahvuudeksi ja niinku, musta tuntuu, että jokainen vähän tarvii sitä, että tai siis toi on niin ihana kuulla, että se, että jos joku epäilee sua, niin se on se sun polttoaine, se on se sun drive, millä sä pääset eteenpäin. Kyllä. Ja sitten se, että you can turn your pain into your power. Eli se, että sä kohtaat sun niin kun, kipupisteet ja sä pystyt kääntämään sen sun voitoksi ja sun voimavaraksi. Niin kun mä koen, että yrittäjänaisilla muutenkin, kiellä on tosi kova drive, niin meillä on usein joku syy, miksi mä oon lähdetty tekemään sitä juttua. Meillä voi olla vaikka se, että okei, että mulla on perhe, ketä mun pitää elättää. Mulla on kotona lapsia, kelle mä haluan tuolla niinku leivän pöytään ja niinku katon pään päälle. Tai mikä tahansa se driveri on, niin mulle oli tosi käänteentekevä hetki, kun mä itse ymmärsin, mikä mun driveri oli. Ja mä muistan, että mä olin 16-vuotias ja mä ajattelin, että mä teen niin paljon rahaa, että kukaan ei pysty enää ikinä manipuloida mua. Ja sit mä tajusin sen joskus, ja se oli itse asiassa Dubaissa siellä mun mentorin koulutuksessa, niin musta mun niinku tajunta räjähti sen jälkeen. Ja mä olisin, että hitto, että se ei tarkoita, että sä et käsittele niitä niinku ikäviä tunteita, mitä sulla on elämässä syntynyt, mutta se, että nykyään mä niinku, että tavallaan ei toksisesti käydä kiitollisuudeksi, mutta se tapahtuu itsestään, kun sä tajuut, että se on se syy, miksi sä oot tässä pisteessä nyt. Ja ilman niitä asioita mä en olisi tässä pisteessä nyt. Mutta se on tosi tärkeää lähteä miettimään sitä, että miksi sä oot alun perin lähtenyt tekemään sitä juttua, mikä on se sun polttoaine siellä. Koska se on se, mikä tulee niinku kantaa sua. Koetko, että sulla tulee just se rohkeus siitä, niinku, koska ne ihmiset epäilee sua, niin siitä sitten tulee se niinku, rohkeus? Joo. Ja varmasti sitten mun niinku omasta luonteestani, että mä oon aina ollut niinku lapsesta saakka vähän semmoinen temperamenttinen ja semmoinen kokeilija. Että mun äiti sanoi hyvin, että sä oot 2 kertaa tehnyt väärin, että sä kokeilit ja sit sä kyllä uskoit, että mun äiti oli kanssa topakka mimmi, niin kyllä sitä niinku uskon. Mutta se oli hyvä, että mä oon tosi paljon testannut ja mä oon ollut aina niinku rohkea, mutta sit mä oon ollut myös tosi vilpitön ja niinku, halun toimia niinku oikein. Ja se on vienyt sua. Se kokeileminen ja se haluaa aina kokeilla uutta ja tehdä. Ja sitten mä haluaisin tuon rohkeuteen niin sanoa, että rohkeus tulee myös ennen kaikkea siitä, että mä oon saanut luvan nähdä mun oman potentiaalin. Mä uskallan nähdä sen, kuka mä olen ja mihin mä pystyn. Ja tosi usein ehkä naisyrittäjät, heillä ei ole lupaa lähteä katsoa sitä, että hei vitsi, mä saan olla näin hyvä. Mä saan tavoitella näitä asioita, mä saan haluta isompaa liikevaihtoa. Mutta se, että mä koen, että me ei uskalleta puhua sitä ääneen tai me ei uskalleta haluta sitä. Kyllä mäkin muistan, kun mä aloin enemmän puhunut ääneen, niin ihmiset saattoi olla vähän, että ai jaa. Tai vaikka siellä Italiassa. Hei, sun pitäisi pysyä siinä kohtaa, missä sä oot. Miksi sä lähdet ajattelemaan tollaisia kasvusuunnitelmia? Ja yrittää aina pienentää madaltaa. Musta tuntuu jotenkin, että naisilla on ylipäätänsä, vaikka tämähän on naisvaltainen ala ja naisethan niin kuin vie tätä alaa. Mutta niin kuin naisiahan aina vähätellään. Jos me laittaa samassa asemassa oleva mies ja nainen, niin se on aina se, aina sille naiselle sanotaan, että miksi sä lähdet, älä tee, että sä pärjää. Joo, ja nainen joutuu tehdä tuplasti enemmän duunia sen, että saavuttaa saman uskottavuuden ja position kuin mies. Jep. Se on just näin. Ja naisethan joutuu myös puhumaan päivässä puolet enemmän kuin heidän miehet kuuntele. Kyllä. Niin. Se on kanssa. Mutta niin kuin nyt ei mennä tähän mieskeneen meinaan. Mun lähtee sitten ihan laukalle. Sitten mennään sivuraitelle. No okei, sen verran mä voin sanoa, että varsinkin vahvana yrittäjänaisena on tosi tärkeää, että sä löydät itsellesi vertaisen kumppanin. Joka ei pienennä madalla, antaa sun loistaa ja olla sitä. Juuri se, ja mä en halua lähteä puhumaan maskuliisuudesta silleen, että se kuulostaa toksisuudelta, koska aito maskuliisuus on miehellä herkkyyttä ja niinku tuntemista ja näin, ja semmoista niinku tervettä itsensä kannattelemista. Mutta se, että kun mies on aidosti omassa maskuliinisessa voimassaan, niin se on silleen, että hänen niinku nainenkin saa olla vahva. Kyllä. Ilman sitä, että se vie sen feminiinin pois. Kyllä. Ja sitten se, että siitä tulee kilpailuasetelma, niin se on todella raskasta. Ja se on niinku, mutta mäkin koen, että nykyään sit, kun on tämä isompi yritystoiminta ja on enemmän vastuuta, niin
se on oikeastaan tosi ihanaa, että mä näen aika nopeasti sen, että onko se semmoinen niinku tilanne tai muuta, mikä ehkä palvelisi mua. Että kun sä valitset itseäsi kumppanin, niin se tulee joko rakentaa sunkaan tai se tulee tuhoa sun elämän. Muista se, tää on kärjistetty versio, mutta muista se, että se aina tulee kannustaa sua. Ja kun sua vähän mietityttää, niin se on silleen, että totta kai sä pystyt tehdä sen. Että mä autan sua ja keksitään tähän keino. Kyllä. No nyt sitten vielä lopetukseen niin vähän sitä tulevaisuutta, että mitä sä ylipäätänsä näet niin kuin naisyrittäjien kasvussa niin suurimpana esteenä? Varmasti tämä liittyy ehkä sit siihen juuri, että ei ole sitä lupaa uskaltaa nähdä sitä omaa potentiaalia. Että me ollaan helposti siinä tietyssä niin kun, tavallaan peruskenessä, mihin me ollaan totuttu olemaan, että noi kauneusklinikat ja hoitolat tekee noin ja okei, ne on menestynyt, niin munkin pitää varmaan tehdä tällä samalla tavalla, että tämä on varmaan se reseptiikka. Mutta se, että jotenkin on tehty aina, ei tarkoita, että sä voisi tehdä eri tavalla tulevaisuudessa. Että se just, että sä löydät sen sun oman jutun ja rohkeasti oikeasti uskallat uskoa itseesi ja siihen sun toimintaan ja siihen brändiin. Ja sitten se, että sun ei tarvitse tietää kaikkea heti, se varmasti rakentuu siinä matkan varrella. Että varmasti se, että uskalla ajatella isommin, sä saat ajatella suuremmin ja sä saat haluta enemmän asioita. Ja naisena oikeasti näyttää niille kaikille, tiedätkö, miehille ja muille, että kuka sä oot. Niin kuin. Se on niin kuin, Muista kuka sä oot. Niin. Kato sinne peiliin ja muista kuka niin, sä oot. muista kuka sä oot. Kyllä. Aika hyvä. No millaisena sä sitten näet niin kuin oman roolinsa kauneusalan ja yrittäjyyden kannalta niin kuin tulevaisuudessa? Mä näen itseni ja oman roolini ennen kaikkea suunnannäyttäjänä tekijän lisäksi. Ja jos mä pystyn tavallaan mun ideoilla ja suuntaan näyttämällä inspiroida niin kuin edes yhtä ihmistä, niin se on mulle todella tärkeää. Että mä haluan tavallaan antaa mahdollisuuden siihen, että sä uskallat ajatella suuremmin ja mennä eteenpäin siinä ja ottaa nyt seuraavia steppejä ja näin. Hyvä. No tähän on tosi hyvä lopettaa tämä jakso. Meillä on vielä viimeinen kysymys, mutta tämä ei tule meiltä, vaan tämä on tullut edellisen jakson vieraalta. Okay. Meillä on tällainen uusi tapa tässä kaudessa, että me kysytään, tai edellinen vieras saa kysyä aina seuraavan kysymyksen. Ja sieltä Fanni oli sitten kysynyt tämmöisen, hän sanoi, että olette vähän tuttuja, että ette nyt niin tuttuja, mutta vähän tiedätte, että vissi samalla kadulla, niin hän kysyi, että onko Rosieren tilat Isoropalla kaikkea sitä, mistä sä oot aina haaveillut? Ehdottomasti on, ja mä voin paljastaa sen, että mun haaveet on vielä suuremmat, että niistä sitten varmasti näette lisää myöhemmin. Noniin. No, ja nyt tämän kysymyksen jälkeen niin sinulla on myös mahdollisuus kysyä seuraavalta vieraalta kysymys. Ihan täysin vapaa kysymys. Ja tosiaan niin seuraavassa jaksossa meillä tulee Beautylandin Marika. Joo. Joo. Joo, ja siis aihetta ei nyt julkaisteta, koska se vähän muuttuu sairastapauksen vuoksi, mutta joo, kauneushoitola, Beautylandi, niin mitä sä haluaisit kysyä? Ihan siis vapaasti. Ihan täysin vapaa. Voi olla naisyrittäjyyteen liittyen ihan mitä vaan, mutta yksi kysymys. Jos sä et epäilisi itseäsi, niin minkä rohkean päätöksen sä tekisit seuraavaksi? Aika hyvä kysymys. Toi on todella hyvä kysymys. Aika kiva. No niin, katsotaan mitä hän sitten vastaa. Kyllä. Tässä meidän toisessa jaksossa. Aika kiva. Kiitos oikeasti. Tämä oli mun mielestä niin kiva jakso ja mä uskon, että moni inspiroitu tästä ihan tässä, mitäköhän meillä oli tunnin jakso. Ja itse ainakin koen, että on tosi inspiroitu ja täynnä tällaista naisenergiaa ja niin kuin, kaikkea tämmöistä kivaa positiivista energiaa. Ja mun mielestä on tosi tärkeä aihe ja tästä pitää oikeasti puhua. Ja mä oikeasti tykkään sun brändistä ja siitä, että miten sä oot esillä ja kuinka rohkea sä oot ja miten sä viet eteenpäin, niin se on tosi inspiroivaa. Joo, kiitos ihan siis älyttömän paljon, että mä sain tulla tänne vieraaksi. Oli ihana puhua teidän kanssa ja oli tosi kiva päästä myös jakaa nyt omia näkökulmia ja ajatuksia. Tää oli tosi kiva tehdä. Ja oli ihana energia. Tämä oli tosi kiva päästä sille jakaa sitä keskenämme ja inspiroitua. Se on ihanaa. On tosi tärkeää löytää ihmisiä, kenen voi pallotella niitä fiiliksiä ja ajatuksia. Kyllä, se on tärkeää. Ja hei, mun on pakko sanoa vielä tähän, että Rosit oli ensimmäinen, joka toi meille kukkia. Hän tuli tänne ison kimpun kanssa ja siis me oltiin ihan over the moon. Siis kukaan ei ole vielä tähän mennessä tuonut meille kukkia. Tuli niin spesiaali olo ja ihanasti ajateltu ja kiitos vielä siitä. Ja kiitos tästä koko jaksosta ja tosiaan sua voi seurata somessa
Joo. Onko se millä nimellä? Rosiere Helsinki on tosiaan kauneusklinikka Rosieren Instagram. Pääsit Ja sitten seuraamaan. tosiaan mulla on vielä myös tämmöinen uusi tili, tämmöinen Rosita Brow Master-tili, missä tulevaisuudessa mä tuun jakaa vielä enemmän sit näistä mun kulmatöistä ja tavallaan henkilöbrändinä niin kuin tekijänä. Noniin. Koska mäkin kouluttaudun kansainvälisesti ja muuta, niin siellä varmasti näkyy sitten enemmän semmoista vielä mun henkilökohtaisempaa työsisältöä. No niin. Eli laitetaan ne vielä tuohon jaksoon sitten Kyllä. jälkeenpäin. Joo, kyllä, niin pääsee sitten ottaa ne tylit kanssa haltuun. Ja meitä pystyy seuraamaan forest.finland nimellä ja sinne voi laittaa kysymyksiä ja ajatuksia ja mielipiteitä ja muita. Ja voidaan sitten olla kuulolla, mutta kiitos sinulle, että Kiitos, tulit ja kiitos. oles. Ja kiitos sulle, ja menetään. Kertto. Nähdään seuraavassa jaksossa. Nähdään. Moi Moi!